Päivää. Tervetuloa. Kiitoksia. Jaha, tällä sitten haksirikkoutuneet haetaan. Kyllä. Joo, tällä tätä systeemiä on, että joka lähtöön melkein sitten tilanteeseen löytyy. Vähän niin kuin kaikkien pitää varautua, niin on varustus sen mukainen. Niinhän se tietysti on niitä erikoistapauksia tietysti sekaan sitten sattuu. Onnen hetki, kaksi vaipuu, häipyy kauas toiseen kaivuun. Niin kuin tummeen, tammi taipuu, samoin kaipaan mä taas sun luo. Onnen hetki, kaksi vaipuu, häipyy kauas toiseen kaivuun. Samoin kaipaan taas sun luo. Ja sitten aloitetaan. Joo, parantaa. Siis aloitetaan.